No niin, terve vaan. Katoo taas tässä lumeen siirtoa. Siinä on aika iso tuo lumipakka auratessa tullut tuohon ja tästä lähtee tää tie tänne. Vanha maantie, niin sitä aurasin pätkän matkaa levyillä. Siinä on kaiken maailman lumeet. Siinä on Valtteri-myrskyn lumeet oli ja Niilo-myrskyn lumeet ja mitä kaikkea niitä tässä välillä on ollutkaan. Ja sitten siitä on ajettu keleikalla, niin aika hyvin oli kyllä tivistynyt. Meinasin, että laitan kauhan koneeseen ja mätään tuon pakaan tuosta tähän hunttaan sitten, niin mahtuu sitten taas uutta auraamaan. Joo, katoo taas tuota lumemättöä kauhalla. We'll be right back.
No joo, kyllähän siihen nyt taas mahtuu. Mahtuu muutamat lumet tuohon. Mutta eipä tässä tää ihmeempiä, niin kai se on lähettävä syömään välillä. Ei muuta kuin mukavia lumihommia kai. Palaillaan. Se on moro.